ensin hakemaan viisumia Venäjälle ja sieltä sitten matkustamaan erinäköisillä välineillä Suomen rajalle. Tuntuisi kummalliselta, etteivät he sitten kykenisi siitä jatkamaan vielä uudestaan matkaansa niin, että menevät Helsinki-Vantaalle. Eli että kyllä se on kuitenkin niin, että lopun viimein sellaisessa tilanteessa, kun tarvitaan, niin kyllä Suomi voi sulkea koko rajansa, nimittäin mikään kansainvälinen sopimus ei ole itsemurhasopimus, eikä valtion tule omaa suvereniteettiänsä myöskään horjuttaa, jos sellaiseen tilanteeseen tullaan. Через полчаса начнется пресс-конференция, на которой глава МВД Мария Антона должна сообщить, какие меры будут приняты в ближайшее время на восточной границе.